Moikka, Robert Ivanov tässä, Huuhkajien keskuspuolustaja ja pelaan ammatikseni Saksassa Eintracht Braunschweigissa. Mä kuulin, että teidän luokka on Lue ja liiku -kampanjassa mukana. Se on siistiä. Moi, mä oon Riia Öling. Mä pelaan Helmareissa ja FC Rosengårdissa. Haluan toivottaa teidät kaikki tervetulleeksi tähän mahtavaan luku- ja liikuntaseikkailuun. On mahtavaa nähdä, että teitä on niin paljon siellä ruudun toisella puolella. Lukeminen ja liikkuminen ovat erittäin tärkeitä asioita mielelle sekä keholle. Muistakaa lukea ja liikkua ahkerasti. Muistakaa myös pitää hauskaa ja kannustakaa toisiaan. Me Helmarit kannustetaan teitä koko kampanjan ajan. Me Huuhkajat kannustetaan teitä täältä ruudun toiselta puolelta. Isot tsempit kaikille!